Finland, what a beautiful country. Helsinki! I bash your fucking head in, Charlie. Vaatteet pois ja kylpyyn, vaatteet pois ja kylpyyn. Mahoton meininki, herra jumala. Kuka vittu niitä pähkinöitä luvaa? Kuka vittu? Miten vitussa tuo Honda on ajettu tän? No, kun meillä mukava. Onhan meillä. Yes. Ehkä se oli tosiikka, kuin kaukana se on. Vittu. Ei huono. Ei huono. Kuulettaa. Prr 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 prr.
Mitäs mä olin? Paljon. Kiitoksia. Ottaako suklaata? Ottaako kukkaa suklaata? Cheers, mate. Cheers. Charlie good. Charlie good, Charlie. Chop, mate. Oh, you fuck. I fuck your mother. I bash your fucking head in, Charlie. So, what is adventure motorcycling in Finland like? How the hell would I know that? We were in Sweden. Thank you.